tällä tekniikalla, eli meillä on autossa tämmönen pieni kamera ollut käytössä ja ollaan niin kuin täällä Masian kadulla ja tuossa vasemmalla huoltoasema. Tämä on kuvattu joskus, koskaan tämä on kuvattu puoli vuotta sitten. Mennään parkkitaloon, tuossa on linja-autoasema ja tänne käännetään parkkihalliin. Ja täällä on sitten tämmönen toukokuussa, kun mistin kuvattu tätä tämän vuoden toukokuussa. Ja mä oon tässä aika paljon joutunut käyttämään tätä parkkitaloa, kun siellä on tämmönen lääkäritapaaminen on eläkkeellä ja muuta tämmöistä hoitajakontrolliin, niin siinä on joutunut ajaa auton parkkipaikalle. Ja nyt sitten tässä on ollut vähän niin kuin tilaa enemmän jo nykyään siellä. Mä en tiedä, kun mitä on tapahtunut. Siellä on niin paljon vapaata parkkitilaa. Ja taas alussa tämmönen. Ja sitten tämä autokamera on niin kuin keväällä tuosta Haliekon kauppakeskuksesta ostettu Prismasta. 100 € arvoinen. Siellä saa näin hyvää kuvaa kuitenkin, että silloin keväällä, kun oli tämä toukokuu esimerkiksi, niin aurinko, niin kuin tämä on taivas, niin siellä saa kesäaikaa erittäin kaunistakin kuvaa autosta. Niin kuin, ja mä nyt olen tässä eläkkeellä. Asun kotona, niin mä oon Salossa vaan eläkeläinen, että mä en hirveästi poissairaana niin kuin turha mitä autoa käyttää, mutta mä oon niin kuin tämän kameran halunnut kauan autoon. Ihan pari vuotta on sitä yrittänyt saada. Täällä päin sitten on tämmönen asuinalue, missä mä nyt sit majailen. Ja tämäkin on talvella sitten ollut tietysti. Ja täytyy olla se hyvä talvirenkaat, et pääsee tätä mäkeä. Täällä menee linja-autoreitti tänne asuinalueelle. Että pääsee linja-autollakin ihan kulkee. Tässä on nyt sitten vähän, kun tänään on niin kuin marraskuun, kun mä tähän mikrofonia olen hankkinut, niin tähän kotiin, niin sain sen marraskuussa vasta tämän mikrofonin, niin tämä maisema on vähän erinäköistä, kun tämä on toukokuussa tehty tämä keväällä. Eli siis tämä vihreä, mitä nämä puut on tässä tien vieressä, kadun vieressä, niin tämä vähän yllättää mut, kun mä oon tässä ajanut jo marraskuussa ja lokakuussa, niin. Ja täällä sitten tämä katu päättyy tänne. Mihin katu loppuu, niin tässä vasemmalla on tämä iso korkea rakennus, niin siellä mä asun sitten tässä. Majainen täällä ja tähän sitten vaan kadulle laitetaan niin kuin parkkiin tämä auto niin kuin tähän ja Salossa niin kuin nää ei tästä vielä maksua ole mennyt niin kuin kadulla pysäköimisestä, että